Ilkka Auerin Anastasia. Christian lähtee viettämään kesälomaa mummolaan, Kirkkonummen Frikkespyyhyn. Lomasta on tulossa rento. Mukana on kauhukirjoja ja kauhuleffoja. Ja mummolan lähellä asuu myös hyvät kaverit Elsa ja Matias, joista etenkin Elsan näkemistä Christian odottaa innolla. Mummolan saapuessaan Christian saa kuulla, että kylällä ei ole kaikki ihan kohillaan. Paikalliset kylähullut Raatoämmä ja Kuunaama käyttäytyy entistäkin friikimmin. Ja lisäksi kylällä kauhua herättävän Paskatrio-nimisen koplan kaksi jäsentä on kuollut kuumottavissa olosuhteissa. Aiempina vuosikymmeninä kylällä on ollut niin sanottuja kalmankesiä, joiden aikana kyläläisiä on kadonnut ja kuollut, myös lapsia. Onko uusi kalmankesä alkamassa? Ja kuka on hämärä hiippari, joka pyörii kylillä? Kylän konstaapeli, runkstaapeli Rönn, kuten nuoret häntä nimittävät, on ihan kujalla tapahtumista. Ja niinpä nämä nuoret alkaa selvittää näitä mysteereitä. Tämä Frikkespyy sijaitsee entisellä Neuvostoliiton sotilastukikohta-alueella, Porkkalan niemellä. Ja kun puna-armeija lähti alueelta vuonna 1956, he jätti jälkeensä rakennusten ja bunkkerien jäänteitä, joihin on nytten pesiytynyt jotain todella karmaisevaa. Tämä karmaisevuus näyttää ulottuvan kauemmas historiaan, Ipatjevin talon kellariin Venäjälle, jossa Venäjän tsaari Nikolai II perheineen surmattiin vuonna 1918. Mikä on tämä kylässä jylläävä paha, joka ulottuu läpi historian ja joka niittää yhä uusia uhreja? Ota selvää.